Jos se on 3 opnisilaa, se voi myös tarkoittaa, että se osaa käyttää niitä niin fiksusti. Siis että se olisi esimerkiksi, että se voisi tehdä niistä tosiaan semmoisen ketjun. Tai sit vaikka... Tai sit kamera. Kyllä. Tai sit vaikka kato niinku esimerkiksi yhden operaattorin FM kato. Ja sit niinku erillinen sinne. Erillinen sinne. Joo. 2 oskivaattoria. Joo, tässä ei sitä mene. Joo, tuossa ei se mitä mä nähtiin, siinä ei pointtina, että pitäisi saada järjestykseen. Niin no, se on kyllä totta. Siinä on loppujen lopuksi homman ainoastaan siis se, että kun on iso kasa dataa, niin silloin pitää, kun poimitaan yksi sieltä tietty, niin saadaan tietää vaan helposti kaikki sen vanhemmat ja kaikki sen lapset. Kaikilla sen vanhemmilla tarkoittaa, että tämän vanhemmat ovat nämä 2. Mutta tämän lapsen ovat nämä 2. Kaikki sen vanhemmat, ihan kuin sillä olisi useampia silleen niinku... Täällä on 10 vanhempaa täällä. Tietorakenteessa voi olla. No sanoppa tän. Mitä tietorakenteessa? Tämän vanhemmat ovat nämä 2 ja sillä ei yhtään lasta. Jokaisella solulla on aina mahdollisuus, että niillä on 2 lasta. Elikkä suunnattu linkit, siis kahteen suuntaan linkitetty suunnattu. Joo, tässä siinä systeemissä niinku... Siis eikö se on niinku binääripuu? Ei. No tässä systeemissä, missä se tussi on? Mutta eikö se ole tosi lähellä? Onks tää nyt siellä punainen? Ei oo, kun toi on ihan verkko. Toi on ihan verkko. Suunnattu verkko. Suunnattu verkko, missä pääsee kahteen suuntaan. Mut siis Tai niinku voi selata idea kahteen niinku on suuntaan, se, mutta että suunnattu. jos meillä on niinku tässä solu, sillä voi olla sillä on niinku tietoisen oma yksittäinen tunniste. Ja sit sillä on 2 mahdollista lasta. Miksi 2? 2 on mukava luku. Ja siitä pystyy jakamaan kaikki. No kun me ollaan tämmönen mukava evoluutiokehitys tässä tapahtuu. Niin, tässä nyt on tämmöistä. Me saadaan nähdä kuin yhteensä. Tässä nyt on siis solu, jolla on 2 lasta ja sillä itsellään on tieto. Kiva. Siinä itsessä on tieto. Siinä on tieto. Sitten sillä on toinen lapsi, joka on tässä näin. Siinä ei ole tietoa itsessään. Voisiko osoittaa täältä kanssa? Ja se Velonin salasana oli. Mutta sillä on